Roustaan seuraan kellokokoelma. Tässä kellokokoelmassa on niin monta limited editionia, että omistaja varmasti ostaa kellon heti, kun mainitaan, että se on limited edition. Tässä ensimmäisessä Seikossa on enemmän collabia kuin itse kellodesignia. Sitten tässä on Seiko Astron GPS. Mä en tiennyt sitä, että satelliittiyhteydet tarvitaan matkalla Tallinnaan. Sitten se on Swiss Military Hanou Flagship Tiger Iron kello, jonka nimi on pidempi kuin kellovaikutus kelloharrastajiin. Tää tissot muistuttaa ihan tämmöistä Royal Oakin ja moottoripyörän halvempaa serkkua. Tässä Seikossa on Naturaneke ja futuristinen taulu. Tää on täydellinen kello semmoselle, kelle maanantai-aamu on kovin taistelu. Tässä on Tissotin jääkiekkokello ja tässä on myös chronography, eli voi helposti mitata aikaa, että kuinka nopeasti Suomi putoo pelistä. Sitten tässä on Arni Limited Edition kello, ja tämä Limited Edition auttaa silloin, kun kellon design ei puhu riittävästi. Seiko rallikello, joka sopii hyvin semmoiselle ihmiselle, jonka nopein kierros on se, kun kuulee, että Elisalla on ilmaisia ämpäreitä. Lähetä mulle sun kellokokoelma yksityisviestillä, niin roustaan se jossain tulevassa videossa. Käy myös kurkkaamassa kellotuksiin kellovalikoima. Seiko Mask Rider Limited Edition kello, joka tekee tästä keräilyharvinaisen ainakin omistajan omissa puheissa. Ja hyvä kokoelma kokonaisuudessaan, mutta ostaja ostaa kellon aika helposti, kun siihen lisätään 2 sanaa Limited Edition.